Moikka, mä oon Lanse ja tää taitaa olla mun eka video tänne vlogikanavalle ja mä oon menossa tonne Jungle Gymille eli viidakko salille. Sitä pitää sellainen tyyppi Jussi. Käydään kattoo mitä siellä oikein tapahtuu tänään. Nyt tuli tämmönen pieni este. Tsiikatkaa. Tästä tosiaan pitäisi hypätä. Joo, tämmönen reissu. Tästä pitäisi hypätä. Katsotaan. Mä en nyt viitti kuvaa samaan aikaan kun mä hyppään. Katsotaan kohta kun mä pääsen tää yli. No niin, jes. Kamera ei tippunut tonne veteen. Oi vittu, melkein tippui ite tonne. Mut joo, tosiaan. Tää on mun kanavan startti ja olisi tarkoitus tosiaan kuvailla tänne vähän tämmöstä isimpää motskuu. Mulla on tosiaan pääkanava, Lanse Kooma-kanava. Mä linkitän sen tonne alas ja videon loppuun, niin voi sitten sinne, jos menet tsiikailemaan videot, sinne tulee, tai siellä on jo videoita, sinne, mutta katsotaan, jos tänään saatais muutama sana tuolta Jussilta. Tsiikataan kohta taas tuolla menomestoilla, niin mitä siellä on, et nähdään kohta. Täällä on jengiä Tervetuloa. Täällä on Jussi. Jussi on täällä paikan herra. Morjesta. Mulla oli just ajatus, että heittäis tän niinku 3 veitsen, niin tämmönen sarja. Miten lähtis? Siinä hyvä, ei kyllä. Tässä on, että pystyis vetää silleen niinku pyörii ympäri tällä. Ja sit sillä sen momentin avulla niitä veitsiä lentäs. Niitä vois heittää niinku rajattomasti, 10 kuntaa. Siis 1 kerta pyörähystä, 2 heittoa. Miten nopeasti vois pyörähtää? Kyllä nyt pystyis helposti pyörähtää niinku kerran sekunnissa. 10 sekunnissa pystyis heittää 20 veistä sivuuttain kahvasta niin näin. Ja sitten heittää vain silleen, että se menee niinku nosepinnillä niinku näin. Ja se kannattaa tehdä näillä puukoilla, kun ne on tylsempiä, kun ne voi kimpoilla takaisin. Vaikka tässä on vaikeampi pitää niinku ehkä liuuttaa, kun tässä on nyt. Mutta nämä on ehkä vähän turvallisempia. Keittiöveitsit on niinku, ne ei tylsy samalla. Tätä voi kokeilla. Niin kokeilkaas tota. Vähän rennosti pallonheittotyyliin, lantio mukaan.
tässä olisi pakastiarkku, eli tää Wim Hofin arkku täällä löytyy. Se on jäässä. Sinne ei voi nyt mennä kylpeen, mutta siellä on ihan penkki ja sitten kun tulee lämpimät kelit, niin siinä on hyvä paikka meille, kun ottaa sähköt irti. Tämmöstä. Tuolla on muuten puumaja tuolla.